Backman. Näemme Pas de Deux'n paletista Joutsenlampi, kun lavalle astuu pienen suomalaisen balettiseurueen mesenaatti Leena Hefner, omaa sukua Herppeen luoma. Ja siellä se minun prinssini odottaa. Suudelma, suutele, suutele. Sulkemmat syläillä, mitä olet pääsenyt irti, on pakko lentää pois. Ja me nousemme ilmaan. Ja. Nosta, poika, nosta. Ja taas, että älä mene, mutta minun on pakko. Ja minä olen pyörryksissä, tunteiden vallassa. Minun on lennettävä pois. Sinä oot minun pitkän huiskea voimapesäke. Ei mitään hätää, Leena on tässä. Se on hirveen hyvä. Näin on hyvä. Näin on hyvä, äi, että sinähän oot niin Leena on tässä. Kiitoksia, Leena Hefner. Ja Leena Hefnerin kanssa tässä tanssi pienen suomalaisen balettiseurueen lahjakas nuori tähti Samu Pakkanen.